Oikeustalon edustalta istunnon päätyttyä. Jussi Halla-aho, mitkä tunnelmat? Istunto varmaan meni kaikkien osapuolten kannalta suunnilleen niin kuin oli suunniteltu. Enimmäkseen minä ja syyttäjä puhuttiin eri asioista. Mistä puhuttiin? No, syyttäjä halusi puhua siitä, että tämä syytteessä ollut tai syytteen alainen somaleja koskeva lausuma oli loukkaava, mistä nyt ei varmaan vallitse mitään erimielisyyttäkään. Hän kieltäytyi puhumasta varsinaisesta asiasta, eli siitä, missä tarkoituksessa tämä lausuma on esitetty. Mikä oli tämän lausuman tarkoitus, jos vielä ottaa sen tähän? No, lausuman tarkoitus oli nostaa esille se ristiriita, että törkeitä loukkaavia väitteitä saa Suomessa esittää suomalaisista, mutta täysin identtinen lause muuttuu rikolliseksi siinä vaiheessa, kun suomalaiset korvataan somaleilla. Ja tämä kysymys on aika oleellinen maassa, jonka perustuslaki säätää, että kaikki ihmiset ovat yhdenvertaisia lain edessä. Paitsi että syyttäjän mukaan nähtävästi eivät ole, niin syyttäjän mielestä myös tämän kysymyksen esittäminen on rikollista. Teillä ei ollut asianajajaa teitä edustamassa, vaan edustitte itseänne. Oliko tämä jälkikäteen ajateltuna oikea ratkaisu? No, uskon, että se oli oikea ratkaisu. Asia oli sinänsä varsin yksinkertainen, ja jotta asianajajasta olisi ollut jonkinlaista lisäarvoa, niin hänen olisi pitänyt varmaankin olla kallis asianajaja. Ja idealistina haluan uskoa, että Suomessa oikeuden saaminen ei ole rahasta kiinni. Jälkikäteen ajatellen pidän tätä kyllä myös ihan hyvänä ratkaisuna. Miten tämä asia nyt tästä etenee? No, nyt odotellaan kaksi viikkoa, että saadaan kansliapäätös oikeudesta. Mitä tapahtuu, mikäli saatte sitten tuomion, olkoonkin sakko, tuomio tai ehdollinen? Mitä tapahtuu sen jälkeen? No, sitten tuomiosta pitää tietysti valittaa. En aio itse tehdä minkäänlaisia johtopäätöksiä, mutta odotan kyllä mielenkiinnolla, minkälaisia reaktioita mikä tahansa ratkaisu sitten kirvoittaa muualla. Kiitos.